Riikka Purran ja Ville Rydmanin luottamuksen puolesta äänestetään nyt perjantaina. MTV-uutisten tietojen mukaan osa kokoomuksen kansanedustajista empii, äänestääkö puolesta, tyhjää vai vastaan. Osa edustajista pitää Purran ja Rydmanin vanhoja rasistisia kirjoituksia niin vakavina, että luottamusta on vaikea antaa. Rasismikohun lisäksi merkitystä on myös viime vuoden kesän kohulla, kun Helsingin Sanomat uutisoi usean naisen kertoneen Rydmanin ahdistavasta käytöksestä. Kohun seurauksena Rydman joutui jättämään kokoomuksen ja siirtyi perussuomalaisiin. Eduskunta äänestää perjantaina Purran ja Rydmanin luottamuksen lisäksi hallituksen antamasta rasismia koskevasta tiedonannosta.